Mä oon aloittanut joskus 23-vuotiaana. Mä oon ollut ensin sairaala-apulaisena ja sitten apuhoitajana ja monella eri osastolla. Ja sitten sairaanhoitajana ja sitten loppumetreillä opiskelin työnohjaajaksi. No, suunnitelmahan on aika selkeä. Odotetaan sitä varjoainekuvausta huomiselle ja katsotaan mitä löytyy. Joo, selvä. No niin, tuli tietoa tulevasta. Niin, tuli jo. Niin. Ihan hyvä. Kyllä olin ajatellut, että en todellakaan tule takaisin tänne työhön, että kyllä tämä niin raskasta on, että tätä ei jaksa. Mutta sitten kun lepäilin kotona ja pyydettiin keikalle ja huomasin sitten sen lepotauon jälkeen, että ei tämä ollenkaan hassumpaa, että vielähän täällä voisi vaikka ollakin töissä. Ruokakin on maistunut niinkö? On joo, ja siinä on niin. Ongelma. Niin. No niin. Hyvää ruokahalua. No, kiitos. No niin, nyt on sitten kierretty se huone. Kyllähän sairaanhoitajan työ on muuttunut monessakin mielessä. Esimerkiksi nyt jos otetaan tämä tietokone, joka on tullut kuvion mukaan. Potilaan luona oloaika on lyhentynyt. Eli nämä ohjelmat ja tämä, mitä sinne meidän pitää merkitä, niin kyllä ne vie sitä hoitoajasta minun mielestä vähän enemmän kuin ennen. Kuitenkaan potilas ei muutu, ihminenhän ei muutu, sillä on ne samat tarpeet edelleen. Nyt mä käyn tuon yhden potilaani luona tuossa. Kestää hetken. Koen, että vielä tämä potilaan hoito on niinku se semmoinen ihan minun parasta osaamista. Tämä on se meidän pääasema. Ja tässä hoitajat työskentelee, täällä on koneet hoitajille ja sitten me nähdään kellojen soitot, potilashuoneiden kellojen soitot tästä. Vastuuhoitaja jakaa potilaat ja sen näkee tuosta taulusta, että ketä kukakin hoitaa. Tämä on päivystysinfektio-osasto ja tämän luonne on, että potilaat täällä viipyisivät korkeintaan 2 päivää. Ja potilaat tulee meille tuolta ensiavun kautta. Täällä tutkitaan ja seuraavana päivänä mietitään, että mikä olisi potilaan hoitopaikka. Eli potilaat siirtyvät joko tähän talon toiselle osastolle, tai sitten jotkut lähtee kotiin ja jotkut siirtyy terveyskeskukseen. Joskus on vain päivän mittainen, joskus muutaman päivä. On ollut ihan kuukausien mittaisiakin sijaisuuksia, mutta nykyään semmoinen 3 viikkoakin on ihan semmoinen todella sopiva. Olisitko käynyt syömässä? No kiitos, en nyt juuri, että mulla on asiat vielä siinä vaiheessa, että en pysty lähtemään, mutta jos sinä voit lähteä, niin mene sinä. No, on käynyt jo. Mutta sitten kun sulla on semmoinen hetki, niin... No, kiitos. Kiitos Sissi. Se on tää vaikutusruoka. Riitta on täyssä. Niin. Sain taas kerran tulla. Aina tuon tuostakin. Niin. Sehän olet jäänyt oikeasti eläkkeelle osastolta 22. Olen. Ja siitä on nyt aika montako vuotta? 5. 5 vuotta. Osaanko mä laskea niin paljon? Joo. Ja sitten enää... aloitit heti välittömästi, teit sitä sairaankuljetuksen keikkaa ja sitten tänne sairaalaan. En aloittanut. Joo, että sulla oli väli siinä. Siinä Joo. oli tauko. Silloinhan mä sanoin, mä kun täältä pääsin, niin mä en ikinä tule. Kyllähän minulle huomautettiin, että mutta Riitta, sähän sanoit, että sinä et tule. Niin, aivan, mutta asiat voi muuttua. Niin, että kyllä ne muuttuu. Joo. Mutta sen mä muistan, että sä olit silloin 6 vuotta sitten, niin sä olit aika kypsä jäämään eläkkeelle. Muistatko sä Olin todella. Puhuit minullekin, niin mä sanoin, että Riitta, sua tarvitaan siinä osastolla. Joo. Mä vasta ekaa kerran tuli ajatelleeksi, että siitä on jo niin monta vuotta, kun sä oot jäänyt eläkkeelle.
Ja sitten kun ajattelee, että miten valtavasti on kehittynyt, niin kuin hoitotyö on muuttunut, on tullut sähköiset järjestelmät tänä aikana, ja sä ihan suvereenisti hallitset kaikki ne sähköiset järjestelmät. Vaikka sulla on välillä taukoa, niin sä pystyt hyppäämään niihin ja ne kuitenkin palautuu nopeasti. Saanko huomauttaa? Kovan harjoittelun tulosta on tähän tietotekniikkaan, että ja monien toistojen jälkeen joissakin asioissa olen saavuttanut sitten tämän. Semmoistahan se on kaikki. Niin, ja varmaan se niin täällä päivystyksessä, niin se on aika arvokas semmoinen ominaisuus hoitajalla, että osaa tavallaan käyttää maalaisjärkeä ja pistää asioita tärkeysjärjestykseen, ettei hermostu niiden kaikkien uusien asioiden kanssa, koska täällähän kaikki työ on sitä, että sä tulet työvuoroon, niin et sä tiedä, mitä sen työvuoron aikana tapahtuu. Pitää tavallaan osata sitä ennakoimattomuutta sietää. Mitenkäs sä oot sitten ajatellut nyt, vai oletko ajatellut, että kuinka paljon me saadaan sua vielä käyttää täällä? Saadaanko soitella perään? Nyt täytyy ajatella tai sanoa niin, että mä en ole hirveästi miettinyt sitä. Mä oon elänyt vaan niin kuin tätä hetkeä. Ei varmaankaan mitään painostusta ole ollut. No ei, se on se, että minuahan kohdellaan kuin kuningatarta, että jos mulle käy, niin okei. Se ei tunnu silleen, että olisiko mun sittenkin pitänyt lähteä, että ne pääsee siitä pulasta. Vuoroissakin joustetaan, jos sattuu, että on jo sovittu jotakin sellaista tosi hienosti. Että se on semmoinen asia, että miettinyt, että voiko se olisi ollut jo työssä ollessa tänne oloon. Niin. Eihän ne niitä porkkanoita ihan vähällä kyllä tarjoile. Ja kyllä moni miettii aika tarkkaan just sen, että laskee sitten, että kun se alkaa mennä se verotus sinne johonkin tosiaan 40 tai jopa 50, niin sitten ne lopettaa kyllä, ja sitä ei sitten enää siinä ei ole paljon mieltä tehdä. Että varmaan se voisi olla kannuste, jos se verotus jotenkin verotuksessa huomioitaisiin, että se olisi vähän kepeämpää. Ja voihan se olla, että se kun hoitajapula jos pahenee vaan, niin sitten niitä on pakko ottaa käyttöön niitä. Mutta isoista rahoista ei puhuta. Ylipäätään silloin, kun puhutaan sairaanhoitajan palkasta. Olen samaa mieltä. Ei ole kädet ei ole täällä vaan, mutta vähän koukussa ja sit siitä painat ne kaikki. Ja on valmis ja lähtee nyt. Ja seisoo. Sitten vaihto. Tähän piristää ja kyllä se on tärkeää, että joka viikko tänne pääsee ja kuulee täällä mielipiteitä ja näkee näitä toisia samanlaisia. Ja sitten on tämä sosiaalinen tilanne myöskin. Ja lähtee nyt. Mutta ilman muuta kyllähän se on selvää, että oman kunnon ylläpito on se ihan kaiken A ja O, vaikka en kävisi töissäkään. Monet sanookin, että ei he olisi tällaisessa kunnossa, jos eivät kävisi viikoittain. Ja ahkerimmat käy pari kertaa viikossa. Hyvä. Kiitos ja viikon päästä nähdään. Viikon päästä. Jotain? Niin joo, ikänsä perjantaina. Sitä mä haluaisin kysyä, että koet sä sillä lailla, nyt kun paljon näistä, eilisessä lehdessä viimeksi oli, että eläkeläiset vaan kotona, että viette nuorilta töitä. Onko semmoista tunnetta? Joo, minäkin luin sen ja jäin miettimään sitä, mutta kyllä sen tänään minä sain vahvistuksen tuolla, että ei se niin ole tässä työssä. Joo, ei varmaan niin, mutta jossain muualla. Niin, en mä koe sitä niin. Mä ainakin koen semmoisena, että mitä mulle on, kun nyt mä en ole töissä, että tää on niin väärin, näin hyväkuntoinen nainen. Joo, ihan tosi joo. Niin, joo, että niin. Siellä on kova pula. Niin, joo. Mutta joo, mulla on sama päätös edessä 4,5 vuoden päästä, että jatkanko vielä vai jäänkö kotiin. Nyt mä ajattelin sillä tavalla, että
Eli mä jatkan. Mikä sut pisti jatkamaan? No mä ajattelin aivan samalla tavalla, että nyt kun mä pääsen eläkkeelle, ikinä en tule tänne. Että minä varoitan sinua, että sulle voi käydä ihan samalla tavalla, kun sä vähän aikaa oot kotona, sä huomaat kysellä ja tulet, että tämä onkin taas pitkästä aikaa ihan mukavaa. Ja se sosiaalinen piiri. Niin, Se on täällä se. niin, jota kaipaa. Mitä kaipaa. Niin. Pyrin pitämään nämä harrastukset siinä ohessa, koska se sijaisuushan ei ole aina yleensä kovin pitkä. Siinä jää niitä taukoja, että siinä ei niin väsy niin paljon, ettei jaksas harrastaa. Tämä on tosiaan semmoinen tosi hyvä vastapuoli silloin työaikanakin. Voi olla ajattelematta sitten niin kuin sitä työtä ja pääsee siitä niin kuin rentoutumaan ja muutenkaan ei sitten ressaa itsensä, kun pääsee tänne harrastamaan. Tämä ei tuota ressiä. Tämä tuottaa vaan iloa. Näkee, että mitä on niin kuin käsillensä saanut aikaan. No niin, eli siinä I2-huoneessa eristyksessä, ilmaeristyksessä on hän. Joo. Hän pieni vauveliini. Ja hän on vesirokon vuoksi sitten eristyksessä siellä. Katsottaisiko me sinulla tuo happisaturaatio, niin paljon se on. Siis taloudelliset motiivithan on myöskin siinä ihan vahvasti kulkee siinä mukana ja tuntuu ihan mukavalta, että sitä voi kuluttaa vähän niin kuin saman mallin kuin työssä ollessakin. Ja sitten kokee niin kuin täyttävän oman paikkansa tässä yhteiskunnassa. Se näyttää ihan täysiä lukemia. Ei voisi tuon parempi enää olla. Niin. Hyvä. Kyllä valtiovalta se voisi tosiaankin tulla vastaan siitä, että se alentaisi tätä verotusta. Ja vähemmän nyt puhuttaisiin siitä, että nämä isot luokat on niin kuin nämä, jotka kuluttaa. Koska mä olen vähän sitä mieltä, että kyllä muutkin ikäluokat nykypäivänä nuoremmatkin kuluttaa niitä palveluja. Että ei me niin kuin ainakaan kaikki olla taakkoja. Ja soitelkaa sitten, jos on teille jotain asiaa. Niin. Joo. Kyllä tämä on niin kuin minulle ollut tosi ihanteellista. Ja olen sitten joskus sanonutkin, että nyt en tuu pariin kuukauteen, että nyt on semmoinen tilanne. Kyllähän siitä vähän niin kuin kotona kuulee mainintaakin, että kun vaan pääsee töihin, niin se on se hauskuus, että se piristää minua. No niin, heippa, mä lähden kotiin ja hyvää työpäivän jatkoa. Moi, nähdään. Nähdään, joo, hei hei.